Niin, hyvää päivää vaan kaikille ja joo, äsken peritin jaksoin haravoja, että etupiha ennen pitumppia poikki, että raivoin siihen voi tuonne mitään laittaa ja tälleen. Joo. Takapiha ei vieläkään pääse haravoimaan. Pitää vaikka naapurin tätä pihaa käydä haravoimassa vielä ja vähitellen kuntoutua. Sillä korona oli vittumainen ja ääni on näin vapaantensa onneksi. Ja nuhanen on valoa. Mutta palataan pidot Iiri ja mä toivotan kaikille oikein mukavaa päivän jatkoa. Moikka!